Anna, moro! Moro! Mitä sä teet? No, mä mittailen sitä, että tonttia tässä näin. Kato, kesäkuun 9. päivä on Kuukkari vanhat talot tapahtuma. Ja me ruvettiin miettimään, että tähän Kuukkariin tarvittaisiin joku semmoinen majesteetillinen maamerkki. Ja tuo vesitorni, se olisi täydellinen. Et voisiko tuo vesitorni siirtää tähän Kuukkarin puolelle? Sun on aika hyvä idea. Eikö sokki? Ja sit kato, kun sä oot siellä skippi, eli Svenska Kulturfonden i Björneborg, niin mä mietin, että voisitteko te rahoittaa tää siirron? Jaa. Sitä tarviikin kyllä sit miettiä vähän yö yli. Mut siis tosi hyvä idea. Aivan loistavaa, hei. Ja semmos mä oon ruvennut kans miettimään, että kun sä touhuilet noita ruottikielisten paristua, niin mikä tää Kuukkari on ruottiksi? Et onks tää niinku... Onks tää niinku Seksan... City... of Death? No melkein. Et aika lähellä meni. Mut se on toi Sjätte Stadsdelen. Ibionikori. Sjätte Stadsdelen. Siinäs kuulitte. Hei, tervetuloa! Sjätte Stadsdelen. Kamla Huussorna. 9. päivä kesäkuuta. Millaisen sanotaan ruotsiksi 9. kesäkuuta? Niin on de juuni.